I feel paralyzed. Ja hei, saattanut olla Albus Crystal. Ja täällä olen taas, mä Marika. Ja siis, tänään mä haluan kertoa teille... Rakas kamera, tervetuloa. Ja hei! Sä oot kanavalla Albus Crystal. Ja mä palasin, ja mä en edes tiedä kuka toi oli. Mun nimi on Marika! Mutta siis tänään mulla on kylässä Sohvi. Moi! Eli siis mä vaihdoin mun kanavan nimeä, eli ennen se oli Sohvi Star Girl, mut nyt se on sitten LPS Sohvi, että älkää sit ihmetelkö, mut silti sama tyyppi. Ja mä aloitin mun videon kuvaamisen ihan alusta. Ja siis avaan nytten heti Dese painamalla siellä sellaista pikkusta nuolinappia. Ja siellä on sitten Sohvin kanava, eli linkki. Niin painat sitä ja tilaat Sohvin. Ja tänään me kuvataan video 5 tapaa päästä tunnilta aikaisemmin pois. Let's go! Ai. Olli, onko jotakin hätänä? Vatsa kipeä. Ai vatsa kipeä. No okei. Sinä voit nyt mennä kotiin. Yes. Tai siis... Ai. Ope. Ville, onko jotakin hätänä? Minulla on tänään lääkäri. Älä nytten vielä itke. Okei. Moneltako se alkaa? 20:02. Ai 20:02. No sitten sinulla on aikakiire. Sinä pääset nytten pois. Ope. Pertti, mitä? Nyt tarvitsisi mennä veskeen. Ai haluat vessaan? No mene vaan. Vessaan. Voin. Yes. Ope. Niin? Ai minne? Vessaan. Häh? Tessaan? No mene sä sinne vessaan. Ope. Niin? Täytyis mennä veskiin. Pertti, onko jotakin hätää, kun sinä joka 10 minuuttia haluat vessaan? Onko sulla ripuli? Okei, sinä voit nyt mennä kotiin. Moi moi. Ei, tyhmää. Kyllä. Minulla on tänään semmoinen lisäharjoitustunti, joten minun olisi ihan pakko päästä sinne, joten Okei, mene nopeasti. yes! Woohoo! Disco! Oh my god, täällä on Peeta! Oh my god, yeah! Tanssitaan yhdessä! Hei! Lopetakaa nyt heti!
Okei, mutta tällainen video tästä tuli. Nähdään ensi videossa. PS, muista tilata Sohvin kanavaa.